Mut otat videot sitten. Mistä sä oot liian kaukana tästä, koska sä on mitään selvää mitä pöydällä on. Do it. Otatko sä video? Ai. Se on varmaan se kaikkein pahin. Mitä tuli keskikohta. Tässä varmaan keskikohta. Leikkaavia ohua siipoleen etumaisen. Nää tulee vielä siihen. Toi on niinku yksi. Leikkaa se puoliksi. Joo. Ei sillä lailla, vaan pitkittää suunnassa. Niin silloin se on Itse asiassa se olisi ollut ihan totta. Miten alun perinkin tehdä sillä lailla. Kaikessa on siemen kiinni. Itse asiassa noissa on. Tää on sitä siemen kiinnikettä. Tossa on sitä vähiten. Mä laitan. Mitä alkaa nyt jo pistelee. Toi menee tonne. Myös täällä. Tossa on ihan ok sitä. Jaetaan tää nyt sitten. Tuonne aika paljon sitä. Tuo on ihan hullu määrä sitä. By the way, pojat. Käsitelkää tätä sillä lailla, että tiedätte millä osalla kehoa ne olette koskenut. Ja sen jälkeen älkää vaan koskeko naapuriin. Ei. Saunassakin, saunan ja kädenpesun jälkeen. Mä voin sanoa, että tää sattuu. Jos se on melkein käydä kusallakin tässä. Että Käy ensin. käyn ensin kusalla. Se menee kirvelee sinne. Kuva uusi video. Ei tätä